Tästähän se rinkosuoja jossi sen mittauksen alkoi. No niin, valmiinanne, paikoillanne, pohtamananne. Y-K-K-N-V-K-U. On ohrajyvällä ollut vähän ihmeellinen imu. 16, 17, 18. Meinaan ei ollut TV2 porukallakin semmoista kuvauskeikkaa tai seminaaria, ettei vähintään puolet porukasta. Oliko se Ohriksen kohdalla imeytynyt keikkapussista ulos ja jyvän ovesta sisään? 32, 33, 34. Siitähän se O-studio nimikin tuli, kun tavallista työpäivääkin jatkettiin täällä puoli öin. 46, 47, 48. Ja niin mahdottomaksi se meni, että moni olisi halunnut O-studiolla pitää häät ja ristiä sit sun muut pakolliset perhejuhlansakin. Täällä oli tunnelma nää niin paljon kotosampi. 59, 60, 61. Oho, tuli väliin pari ristiaskelta. Olisiko linkosuolla paljon pitemmä kiinto kuin mulla? Kuusi kahdeksa, kuusi yhdeksä, 70. No ei tiedä moni sitäkään, että tämän pupien tietokilpailun villityksen aloitti Tampereella Ohrejyvä. Nääs Otila oli Helsingissä vetänyt isoja Kelläni Grovissa ja Seahorsissa, eli Sikalassa. Ja sitten se keksi ruveta kysyä samat kysymykset Ohriksessa. Siinä tynnyrin takana olevassa pyöreässä pöydässä Ohriksen joukkue aina odotteli kieli pitkällä tai pitkässä, kun Jyke tuli junalla päivän kysymysten kanssa. 95, 96, 97, 98, 99. Oho, kylläpä se niin kuin Jussi oikein tämän laski. Tasan 100. Katsotaan siis ehtolla, riittääkö se 200 askelta paluumatkaa. Eiköhän mennä sisään jo? Tulkaa perässä. Ai jaa, tehän oottekin täällä jo. Thank you.
pari kolme talon päästä minusta asuu tää mies. Se ei koskaan soita trumpettia kotioloissa. Siinä on helvetillinen helpotus kyllä meikäläiselle. Epäilin tätä juuri. Kummat tässä on tärkeämpiä, minä vai noin? Ja ne, mitkä mä sain. Voisit toittaa mun eläkekeskukseen, siellä tiedetään paljon. September.